No niin, Sini Lällä, onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. Tulos 182 tänään. Millaiset omat kommentit tuosta kilpailusta? No kiitos. No, mestaruuteen pitää olla todella tyytyväinen, mutta tulos olisi voinut olla vähän parempi. Et enkä olisin halunnut hypätä täällä, mutta kyllä pitää olla tyytyväinen, kun kultaa tuli. Niin, tuo kilpailu oli aika tiukka siinä. 182 päätyi loppupeleissä teitä tänään kolme, niin helpolla ei tainnut kuitenkaan siinä mielessä tuo mestaruus tänään irrota. No ei kyllä, mutta mun vahvuus on se, että hyppään aina ekalla yli, niin sitten oli silleen ties, että on kärjessä niin kauan, kunnes joku muu ei ylitä sitä korkeammalta. Sä oot aika tasaisesti tällä kaudella ylittänyt tuota 180 senttiä, niin miten sitä kausi kokonaisuudessaan tähän saakka on omasta mielestä mennyt? No nyt on kyllä ollut hyvä kausi, että on niin kuin koko ajan sitä 80 päässyt ylittää ja ennätysti on tullut vihdoin. Miten tästä sitten kausi eteenpäin, sillä ainakin Ruotsi ottelu varmaan näillä näkymin siintää vielä tähtäimessä? Joo, sinne ja sitten on Lahdessa oma ikäistä SM:t ja Tampereen eliittikisat ja sitten muutamat tähtikisat. Millaisia lukemia ennätystä laitetaan vielä tälle kesää? No, toivottavasti jotain 87 pintaan olisi, mutta muutama sentti vielä lisää.